strange. Just rest now. I'll attend contact with Nova Corps. Tell them to be ready when the Citadel shield drops. If the shield drops... This is it, people. Time to give Kang his fight. You were like the cutest thing ever. Could I maybe write you into my fanfic? I am Groot. I'm going to take that as a yes. Thanks. You were saying? Cosmo has diverted most of Nowhere's primary energy through a series of sub-relay stations. When you get up there, reinstate the main singularity cell. The resulting Faraday effect will create a distortion field via the quantum emitter. Any questions? Oh, you know what? Just leave it to Stark. Where's Tony? Are we prepped? Oh man, I can't wait to meet a talking dog. Okay, guys. You both ready? Nice suit! Thanks. I modified the main... Sorry, Shiny Man! I'm in rush! You okay? Ow! Let's just go prime the giant skull in the sky and face the cataclysmal forces of Kang outside. No niin, ja morjesta vaan kaikille, se on Temestä ja tervetuloa takaisin. Lot uglier than I remember. Seuraamaan Lego Mario Super Mario 2 läpi peluta. Hurry up, you guys! I want to meet the talking dog! Pitääkö meidän tonne lentää? Näköjään. Let's go! No niin, muistakaa painaa tykkäysnäppiä, jos pidätte läpi pelusta ja arvostan se todella paljon sitä. Nyt te menee tuonne jättikallolle, eikö tuo Guardians of the Galaxystä tuo justiinsa. Ainakin Telltale Gamesin Guardians of the Galaxystä se taisi näkyä ja se taisi olla siinä Guardians of the Galaxy elokuvassa. Pitäis vielä se kakkonen kattoo, koska en oo vieläkään kattonut sitä. Pitää ehkä tossa viikonloppuna katto tai joskus katsoa nyt, milloin katto. Wow. Paikathan pimeni yhtäkkiä. Tai silleen. No niin, nyt let's go. Welcome, comrades! Space-time continuum has been a bumpy ride. Critical equipment for operation slightly damaged on journey. Please to be excusing mess. Slightly? I hate that. That is it. Wait, Cosmos is, if nothing bad happening from rubble not being where it's supposed to be, then probably not needed in first place. You know, I have a surprisingly similar philosophy when it comes to fixing things. Tuhota kaikki. Spidey. Born. I got this. Yes. I got it. Sitten Star-Lord. That's what you keep in your emergency supplies box? Comrade Quill is frequent visitor to Nowhere. Best to being prepared. Looks like equipment could be doing with tune-up. Hint, hint, right? How did you get this far when you can't even fix up your own equipment? Hyvä, just sitä lattiahan sun piti. Tail waggings and tongue lollings and gullible superpersons. Hakkaa vaan lattia, kun sun pitäis korjata tai kasata jotain mitään. Now we are cooking with the gas. Cosmo will press go button once comrades are prepared. No niin, ja jatketaan edelleen sitä tarinaa. Monta kun kertaa tuon olen sanonutkaan tän läpipelun aikana. I've got good news for you. The plan to bring in Nowhere from who knows where was successful. Admittedly, Kang got wind of the plan at the last minute and tried to send a different head-shaped planet through the portal. But that didn't deter the heroes. Despite certain naysayers around here, the good guys have found there was a use for Nowhere. Finally, we can get rid of this bozo. This could be it. I can't believe I'm saying this. After all the mistakes they've made, but... Good luck, heroes! Yeah, even Spider-Man. Warfare on this scale fills one with such a thrill of the senses. Wouldn't you agree, Ravonna? Ah, no matter. She couldn't possibly comprehend the delicate intricacies of my master plan. As for the heroes, let them come. Thanks, Captain Marvel. We're good to go here. Cosmo fired the EMP? Now!
Marvel. Nova Squadron, light it up. Kang's ship! It just wiped out the whole squadron! Tony? Yeah, we saw everything. Kang must have teleported it in from outside of Chronopolis. I'm taking my team to intercept now. Okay, Quill, we're coming up fast. Get ready to jump. So where's the entrance? We make one. Ja sisällä ollaan. All right, guys, we're in. Let's head to the main bridge. Got it. What happened here? Pitää. Some Avengers trying to stop my inevitable triumph. How utterly amusing. Can't have a world-ending crisis without a few laughs, right? Hmm. We'll see how funny it is when I'm through with Pitää. You. Hyvä, tuo teki melkein jotakin. Please, voi Jeesus, oikeesti mä vihaan noita. No niin, viimekin hyvä. Kiitos. Sinne meni. Oh, having a little problem with the door, are we? How pathetic! Huh? Eikä tuo mukaan tuo. Not exactly my specialty. Hetkonen. No niin. Nyt me saan tuolla tohon, joo joo. Come on, menkää muulle. Jos mä näen yhdenkin ninjan tulevaan mua päin, niin voi Jeesus. Sesam aukeni. Let's go. Okay, now where are we? And what's that Kang robot doing with that generator? Sort of looks like he's drawing energy from it. That's a neat trick. That monorail tube is our ticket to the bridge. But we need to get past our glowing friends if we want to use it. Okay. Hoidetaan nää eka pois alta. Mitä? Ei, pois. Still here, are you? My apologies. I was attending to something else, but I suppose I should destroy you all. So, get them. Don't you love it when people make time for each other? Yeah. Kang might act all mean and tough, but deep down, he's just the worst. Pois. Me tarvitaan Spidea. Come on, vedäs! Hyvä, kun tässä tarvii aina toisia hahmoja, että pystyy etenemään näissä. Ei aina silleen, että joo, mennään yhdellä hahmolla. Mitä taasko se otti mut haltuunsa? Hei Iron Man, tää on sun heiniä. Come on, vauhtia. Noin. Mennään seuraavalle puolelle.
Oh god. Pois tätä, pois tätä. Tähän jatku pitkälle eikä mitään, olipa kunnon huijausta tämäkin. Pystytkö nää täkkiä mitään? Tuo eteen niillä mitään. Tää? Onko tää vaan tohon on tarkastettu? Mitä on pitää tehdä? Kun tässä ei kerrota oikein, että mitä mun pitää tehdä, vai sitten se on kerrot... Hei, hei. Eiku jaa hetkone. Jaa, tää on tällanen. Aika jännä. Mua ei tarvitse sitten sille tehdä paljon mitään, mä vaan pyritän tattia, sitä ei tarvi niin tarkasti ja sitten onneksi. Taas se otti haltuun. Ja ovi aukee, yes. Pois, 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 pois. Vaidelkaa te taistelu. Ei voi jättää oikeassa vaarattavia. Hei, et mene. No niin, sä menit sinne. No. This looks promising. Maybe we can hack into Mr. Blue Guy's systems from here. No niin. Se oli varmaan tarkoitus, että mä, se oli joku teleportti tai joku, sillä mä vaan yhtäkkiä teleporttis tänne, vai kuolinko mä vaan sitten. Olisi kyllä aika outo ollut. Nyt me päästään tonne. Nää, Spidey mene! Spidey, go go! Elikkäs tuota ei voi tehdä mitään tolla. Pitääkö meidän tehdä jotain näillä? Katsotaanpa. Noniin. Miksi tää ei voi rakentaa? No niin, nyt se on. Pitää mennä oikeeseen asetoon oikein, että se rakentaa sen. Sikkönä just. Tuo näytti musta däpiltä. Jos se oli däp, niin voi jeesus. Mä voin työntää sua. Mä en voi tehdä sulle mitään. Mutta tällä mä voin. Niinkö? Pystykö mä vetämään sitä? En pysty. No se on tällä. No joo joo, tiiän. Mitäs mä heitän tämän tähän? Joo! Kyllä se peli varmaan olisi näyttänyt, että sitä olisi tarvinnut. Mitä mun pitää tehdä? Tarvitaanko meidän Iron Mania? Vai hetkinen, pystykö mä niinku...
Eiku jaa, joo, nyt mä tiedän. Joo. Jos mä saan ton syöksymään sitä päin. Eiku niin, se estää sitä. Joo, nyt mä käsin. Kattokaa tosta noin. Voila! Ei tarvitse enää. Ja tämä kytketään tähän. Bingo! Busle Masteris on the case. Mikä iso patteri tuo onka? Me tarvitaan Iron Mania nyt. Tuppas sieltä pois. No niin. Let's go. Ei voi että oikeesti näitä. Ette mitään. Se meinas just saa se. Yes! Their shields are down. Let's go get them. Attack! Commention! Niitä tulee ihan hirveenä. Hei Spidey, mene pois tieltä. That was definitely not a career highlight. No niin, kiitti Spidey. Come on, tää ei tee mitään. Tuo teki paljon. Come on, onpa kestävä tyyppi. Just näin. Mitäs sitten? It's Spidey hacking time. Siinä kunnon hakkeroinnit. Give those to me. Ja... No niin. Nyt lähtee Spidey voimaan. Yeah, now we're in business. Nice work, Webhead. All aboard! People still say that on Earth, right? Kyytiin. Chuku chuku chuu chuu. So, Tony. Bet you wish you had a Thor Hulk along for the ride. Hey, the last thing I need is a raging Hulk. Right now, I need your spider senses. And Star-Lord's... Bravo! Bravo! I applaud your fortitude. Your tactics were audacious. Now! Hulk? Well, if we can't hurt him, he can't hurt us. No. But I can plummet this ship into the ground. Now, you must excuse me. I will leave you with a parting gift. Meet Korvac. If the crash doesn't obliterate you, he surely will. Not good. Korvac is one with the power cosmic. He's pretty much a god. Okay. Now I wish I had a Hulk. Niin minäkin. Korvac. Oh god. Mä haluun Hulkin tänne. You loathsome beings. I'm going to enjoy my role in your imminent demise. Mitä? Aha, mä en pysty lentämään täällä. Okei. Okay. Kiva tietää.
mitä mä voin tehdä? Now might be our only chance. No, miten mä voin hyökätä, ku... Aha, etes Spider-Man pysty. Siis ei tää, ei, mutta voi Jeesus oikeesti. Ota se. Mitä näs siis? Ei tästä mitään tuu oikeesti, kun nää on täällä koko ajan. Äkkiä tuhota vaan. Mikä ihme tuo laaserivaiva? I can never be defeated. Niin, voi jees, nyt oikeesti. Nyt mä sain sieltä maakeen. No voi jee. Please, auttakaa mua. Come on. Come on, tää laaseri nyt... hyvin tehty tää laaseri, kun jos ottaa damage, niin se laaseri sitten menee minne sattuu. Eikö täältä... Näitä... Eikö niin, kun ne on kultasella. Ei tästä voi jee. Siis anna mulle rauhaa. Siis mä en ehtiä mitään. Yhden panoksen ampuja, se on siinä. I can never be defeated. Mitä ihmettä tää tekee? No, ollaan kohta ihan puolessa välissä. Okei, tuohon ei kannata osua. Ei. Tää menee muualle. Voi Jeesus nyt oikeesti. Ei tästä mitään tuu. Mä vaan raketan täällä, anteeksi siitä. Please. Nouse nytte. Spider-Man, sä oot eessä. Mä en ehtinyt tehdä mitään, kun tuo ampuma koko ajan. Ja laser menee minne sattuu jälleen kerran. Mä en tiedä, miten tommonen hoidetaan. Jolla on tommonen punainen armori. Tuli tosta! Aha, se on suojamoodissa. Nytkö niitä tulee kaksi meidän päälle? No tietenkin. Mitään, no ei mä voi väistää tuon mitenkään, kun se yhtäkkiä vaan ilmestyy siihen. Tää on huijausta koko peli. Mä en tiedä, miten nää hoidella. No mitä ihmettä, se vaan veti mut sinne. Miksi tää peli pitää tehdä näin? But how much sky do you think we got left? He's almost beaten, but we gotta be running out of time. Melkein. So close, almost there. Nouse! Voi että näitä! Nyt läpit irti. Siis en mä voi mitään tehdä noille. Tää ei hyökkää. No niin, nyt se hyökkää, kun mä painan vaikka kuinka monta kertaa tai 4, mutta ei mitään. Yes, kiitos. Hey, where did he go? Warning. Impact imminent. Who knows, but we're leaving too. Kang just crashed it, but if anyone asks, it was all us. Oh.
No niin, siinä oli. Paja horse's hair trofi saatu. Nice. Se oli meidän 19 kenttämme. Elikkä kaiken eri mukaan näitä pitisi olla 21, elikkä meillä olisi vielä kaksi jäljellä. Että varmaan kaksi jaksoa tulee vielä. En oo ihan varma. En oo ihan varma. Oli hyvin ärsyttävä bossi. En pitänyt yhtä. Mua ärsyttää, kun niitä pikkuapureita tulee koko ajan vaan lisää. Ei saa Stanleyta pelastettu. Saatiin kaksi uutta hahmoa saatiin unlockattua. Tai no, ei nyt silleen hahmo. Tuo ei niinku silleen hahmo, mutta asu. Korvääkö? No niin, siinä oli meidän unlockkaukset tällä kertaa. Kiitos kun katsotte, muistakaa panna tykkäsenä PSP-ditte ja pidät tästä läppelusta arvossa, niin todella paljon. Tilatkaa myös kanava, jos kiinnostaa videot. Ja ennen varmaan kaksi jaksoa ja se on sitten siinä tää läpi pelu. Meikäläinen oli Temetys, kuten aina. Nähdään ensi kerralla. Liittykää silloinkin mukaan. Se on mun puolesta sitten. Moi moi.